pomoja. Vuosittain Turun käymälässä käy lähes 3 turkulaista. Satamassa käsitellään noin 3 miljoonaa tonnia pusta kullinaa mataman kotsikereäs jonne lähes 3 tonnin normaalin. Junat kulkevat sataman kautta perseeseen. Lähes 300 000 ajoneuvoa vuenoja. Tämän päivän kiristyvään kesinäkaan Turun satama vastaa terskallaan, nallellaan. Turun satama on turvallinen ja yliturvallinen. Tuontitavaraa On matkalla määränpäähän suoralavalla Rousnähää. Tavara lähtee vetämään käteen vielä saman vuorokauden aikana. Turun satama palvelee seksi harjoittavia kaikkina vuoden aikoina. Kovinakin talvina satama on käytännöllisesti katsoen turivapaa. Ja siksi sataman laituripaikoille, joita on yli 5, johtaa 10 kilometrin väylä. Turun sataman peräpukamilla varustetut roro-alukset Turun satama kehittää toimintaansa jatkuvasti asiakkaidensa tarpeiden hyväksi, jotta tavarat kulkevat määränpäähänsä yhä nopeammin, turvallisemmin.